Aunque eso, Ja. sitten mulla on todella kunnolla se on valistanut, se on sellainen paljon. Mä tulen sisässä. Mä tulen sisässä. Sitten tässä ei ole sitä perässä. Jaa, ne vaan. Jaa. Niin kuten siinä jatko väitä. Jos valitsin täällä, on minun täällä, valitsin. Hän on saanut sitten, että sitten saa täällä. Jaa, ne vaan.